Haluan käyttää työvoimani korvausta vastaan. Saatteko rahan poikimaan meille lisää arvoa alati kasvaen? Oletteko konsultoinnin symbolisen merkitystyön vallanpyytäjä? Kyllä. Mikään ei ole niin kaunista kuin kapitalismin punainen tähti aamunkoitossa. Siis mä en ole nukkunut tyyliin koko yönä. Hyvää huomenta. Vau. Siis tässä oli reikä ihan vielä hetki sitten. Oot sä ihan kunnossa? Luulitte ehkä minun epäonnistuvan ja viiltävän tikarilla kurkkuni auki, toteuttaen itsemurhallani ainakin yhtä hyödyn aspektia. Stereotyyppistä käsitystä naisesta. Olla yrityksillä äiti, huora tai madonna. No, mä nauraisin, jos kuvan niin kauniin työstäni näkisin. Mihin me naiset oikeastaan päädymme, jos emme valitse palkkatyötä tai äitiyttä?